Moikka, mä oon Aada Lätti, Danske Bankin viestintäasiantuntija ja intohimoinen hevosharrastaja. Mulla on pitkään haaveena se ensimmäisen oman kodin hankinta ja pikkuhiljaa on aika tehdä näistä unelmista totta. Tässä Danske Bankin 10-osassa sarjassa me selvitetään yhdessä sitä, että mitä kaikkea ekan oman kodin hankintaan liittyy ja kuinka lähtee tästä prosessista liikenteeseen. Se ei nimittäin ollenkaan niin hankalaa kuin miltä aluksi voisi tuntua. Oletko koskaan miettinyt, että miten sen asuntolainan rinnalla voisi oikeastaan säästää tai mikä on se just sulle sopiva lainamäärä, jotta sä pystyt elämään siinä arjessa ja harrastamaan? Me keskusteltiin näistä asioista mun työkaverin Aino Lallukan kanssa, kun me tavattiin Tähtitornivuoren puistossa. Me ollaan aina puhuttu sunkaan monesta asiasta liittyen ensiasunnon ja sen oman ensimmäisen kodin hankintaan, mutta mä haluaisin tänään kysellä sulta vähän unelmista. Meistä jokainen varmaan unelmoi erinäköistä asioista. On se sitten harrastuksien tekeminen tai matkustelu tai joku muu, vaikka semmoisen pitkäaikaisen ostoksen hankkiminen. Mutta mikä sitten oikeastaan on semmoinen sopiva summa ottaa sitä asuntolainaa, jotta mä pystyn mahdollistamaan näitä kaikkia mun muita unelmia ja haaveita? Mitkä asiat vaikuttaa siihen asuntolainan määrään, kun mä siitä mietin? No siinä jos lähdetään niin kuin ylipäätään pohtimaan sitä, että mistä se kaikki lähtee, kun ruvetaan suunnittelemaan sitä sun omaa lainaa ja sitä sun oman asunnon rahoittamista, niin alkuuhan yleensä täytetään ehkä mahdollisesti joku lainahakemus tai sitten joku saattaa käydä netissä pyörimässä ja täytellä kaikenlaisia erilaisia laskureita. Joo. Niin siellähän aina kysytään sitten, että mihin sulla menee sitä rahaa myös. Joo. Niin kuin tälläkin hetkellä, vaikka sulla ei vielä ole sitä omaa asuntoa. Että tokihan sä varmaan maksat vuokraa tai muita tämmöisiä asioita, mutta että just ne harrastukset ja onko sulla ehkä autoa tai jotain muita semmoisia suurempia menoja, niin niitä kannattaa itselleen vähän listata ylös. Et ne tietysti sit on hyvä ottaa huomioon siinä kohtaa, kun ostetaan sitä omaa asuntoa. Joo. Et just se, että minkä suuruinen laina sulla on, että miten me voidaan jakaa se sit semmoiseksi niin kuin hyväksi kuukausieräksi, että sulla jää sit vähän ylimääräistäkin rahaa sivuun. No mikä sit on oikeastaan semmoinen sopiva summa jokaiselle meistä, että mä kykenen vaikka maksamaan sen ja samalla tehdä niitä kaikkia asioita, mitä mä haaveilen? No, kyllä mä väitän, että ehkä niin kuin järkevin tapa suunnitella sitä omaa lainaa ja rahoitusta on tietysti se asiantuntijan kanssa, mutta myös se, että niin kuin, ei tarvii jännittää sitä, että se laina-aika on pitkä tai just, että se asuntolaina on tosi iso. Et ihan reilusti voi kyllä ottaa vähän pidemmänkin laina-ajan. Et se, että sitten nipistää sen laina-ajan johonkin 5 tai 10 vuoteen ja sitten sulla on niin kuin vaikka 200 tonnin asuntolaina, niin siinä ei ehkä ole hirveästi järkeä, että sit sulle ei jää mitään rahaa siihen elämiseen. Joo. Et se on ehkä semmoinen, niin kuin, mitä monet mieltää, että nyt pitää niin kuin äkkiä maksaa sitä asuntoa pois. Ja sitten myös kaikki säästöt, mitä on, niin kaikki täytyy nyt laittaa siihen omaan asuntoon. Joo. Mutta sitten kun sä laitat ne siihen asuntoon, niin sitten jos sulla tulee näitä tämmöisiä haaveita, mitä sä haluat toteuttaa, niin se on aika vaikea saada sit niistä asunnon seinistä irti se raha takaisin. Se on kyllä totta. Ja suomalaiset taitaa olla aika tunnollisia asuntolainan maksajia, että sitä halutaan maksaa nimenomaan ehkä naapurimaitakin reippaammin pois, jos mä oon ymmärtänyt oikein. Siis todellakin pitää paikkansa ja se on niinku ehkä oikeesti, no en nyt ehkä osaa laskea, mutta varmaan niinku joka toisen asiakkaan kysymys, että voinko mä tähän ylimääräisiä lyhennyksiä sinne asuntolainalle. Et oikeesti? Oikeasti, ihmiset haluaa siis lyhentää sitä niin ehdottomasti, nopeasti. Kyllä. Okay. Et heti jos tulee jotakin lomakorvauksia tai vuosibonuksia tai mitään tämmöistä ylimääräistä niinku rahaa, niin kyllä mieluusti sit lyhennetään enemmänkin kerrallista lainaa pois. Pidemmällä lainaajalla voi varmistaa, että lainan kuukauserät on maltilliset ja siihen oman talouteen sopivat, jolloin rahaa jää varmasti elämiseen. Yksi ehkä suurimmista kysymyksistä, mitä suomalaisilla normaalisti nousee esiin, on se, että jos sitä ylimääräistä rahaa jostain tulee, niin voiko lainaa lyhentää nopeammin pois, eli maksaa niin sanotusti ylimääräisiä kuukauseriä. Suomalaisethan kun on tunnetusti todella tunnollisia lainan takaisinmaksajia. No mutta kaikkea ei siis tarvi välttämättä laittaa siihen lainan lyhentämiseen, vaan voi esimerkiksi vaikka sitten säästää tai toteuttaa niitä haaveita. Niin miten mä oikeastaan sit voin säästää sen asuntolainan maksamisen rinnalla? No, kyllä mä aina yleensä mun omien asiakkaiden kanssa käyn läpi vähän sitä siinä samalla, kun suunnitellaan sitä sun asunnon rahoitusta.
että siihen niin kuin asuntolainan lyhennyksen viereen lasketaan sitten semmoinen joku sopiva summa, että minkä verran sä voisit siinä samalla sit säästää. Että niistä tulisi yhteensä sitten semmoinen niin kuin järkevä summa niiden sun kaikkien muiden menojen lisäksi. Joo. Toi on kyllä tosi hyvä, että ne otetaan huomioon jo sit siinä vaiheessa, kun sitä asuntolainaa haetaan tai mietitään, että onko siihen edes mahdollisuutta. Että säkin oot tuolla tavalla ottanut esiin sen sun asiakkaiden kanssa, että okei, no jos sä haluaisit ottaa tämän verran lainaa, niin tää on sitten toisaalta semmoinen summa, jonka sä voit laittaa säästöön. Just niin. Sitten erinäköisiin. Mikä nyt on se säästämiskohde sitikin? Just näin. Ja ehkä sekin, että se niin kuin nytkin jos mietitään, että korot on aika matalat ja näin, niin jos sä laitat sitä rahaa säästöön, niin ei ole mikään kiire ihan oikeasti maksaa sitä lainaa pois. Mutta sitten jos vaikka näyttäisi siltä, että korot yhtäkkiä hirveästi nousee, niin se on hyvä, että sulla on rahaa säästössä. Sitten sä voit tehdä kerralla sen lyhennyksen, jos susta siltä tuntuu. Totta. No kun sulla on ensimmäinen oma koti jo hankittu, niin mikä oli semmoinen yllättävin asia, joka sut yllätti nimenomaan tähän lainamäärään liittyen aikana? No, ehkä eniten yllätti ylipäätään se, kun mä rupesin ekaa kertaa etsiä sitä asuntoa, että kuinka niin kuin kallista se onkaan ostaa se oma asunto. Ja sitten toisaalta myös se, että kuinka paljon sitä lainaa sit voi saadakin. Että ehkä mulla oli siinä kohtaa ollut opintolaina tai luottokortti, mutta että se oli niin kuin ihan järkyttävän kokoinen se laina. Mutta sitten kuitenkin oli aika lohduttavaa, että se jaettiin aika pitkälle aikajaksolle. Että sitten ei se niin kuin kuukausierä verrattuna mun sen hetkiseen vaikka vuokramenoon, niin ne oli aika lailla samat. Että kuitenkin niin kuin siinä ihan hyvin on pystynyt just maksaa sitä lainaa pois. Ja sitten kun sen jakaa pitkälle ajalle, niin se ei tuntunut sitten enää niin suurelta. Toisin kuin se kynttäsumma varmaan oli. Ja semmoinen, että oh, tällainen kuin tämä oikeasti on tämä summa, jonka mä nyt sitten tähän laitan kiinni. Just niin, joo. Ja itse asiassa on se aika kiva nähdä sitten, kun menee vaikka verkkopankkiin katsoa sitä omaa asuntolainaa joka kuukausi, kun sut lähtee tililtä. Mm. Ja sä näet siellä sen lainan. Että itse asiassa mulla on ollut näin suuri laina ja nyt se on niin kuin näin nopeasti kuitenkin sitten niin kuin pienentynyt. Kyllä. Että se tavallaan, että kuinka suuri säästö siinä on tullut, kun mä oon laittanut sitä rahaa siihen asuntolainaan ja siihen mun omaan asuntoon, eikä se ole mennyt sitten jollekin toiselle. Mm. No mä otan tota tunnetta itsellänikin jossain vaiheessa. Asuntolainaa hakiessa ja maksusuunnitelmaa tehdessä otetaan yleensä huomioon se, että säästämistä on hyvä jatkaa myös sen asuntolainan lyhentämisen ohella. Säästämistä ei missään nimessä kannata lopettaa siihen, kun se asuntolaina tulee, koska sitä puskuria olisi hyvä kerryttää varmuuden vuoksi ja myös sen tulevaisuuden varalta sitä asuntolainaa lyhentäessä.